Tämä oli kyllä niin hyvä ostos, että tehdäänpäs oikein tämmönen lähikuva video tästä. Juman kautta. Nämä on niinku siis 5/5 vähintään. 7/5. Nämä on niinku täydellisiä, paitsi nuo kivet, mutta mä pystyn diilata sen asian kanssa. Se ei edes haittaa noi. Ei haittaa edes noi kivet tuolla. Ne kaivetaan sitten tuolta pois. Siis aivan järkyttävä hyviä. Nää on niin isoja, että tää ei haittaa silleen. Otetaan tosta vertailun vuoksi. Tossa on normaali kokonen. Sitten otetaan. No tosta taisi äsken mennä se kaikista isoin, mutta on niillä eroa jo. Siis toi on puolet isompi ja se äskenen oli vielä isompi. Nämä on kyllä hirveän kokoisia. Juman kautta jäät hyviä. Aivan. Ihan. Jos näitä on vielä jatkossakin, niin mä ostan näitä joka aina. Mä ostan, tää on ihan parempia rypäleitä en oo syönyt ikinä, enkä tuu syömäänkään. Täydellinen ostos. Bort. Siis, miten mä voisin ylistää vielä lisää näitä? Siis niin kuin mitä mä en keksinyt sanoja, ihan vetää sanattomaksi. Kun yleensä, jos on semmosia, just semmosia pieniä, normaalikokoisia, missä on siemeniä, niin se ärsyttää ihan älyttömästi. Se menee, mutta tää jotenkin ei haittaa edes noi siemenet. Laitetaan vielä. Nyt kyllä tehdään oikein pitkä tässä. Puhutaan, tai eri asennoissa pitää olla, että tulee mahdollisimman täydellisesti. Ai. Kovi, oikein tämmösiä kovi, niinku ei raakoja, mutta siis semmosia. Itse mä en nyt muista, minkä niinku ois pitänyt laittaa se muistiin. Se, minkä merkki. Tai niinku. No se valmistaa, että se, mikä se on. Joku niinku nimi ois näille pitänyt saada. Se on nyt. Hei haittaa. Tää on kivaa tää oikeestaan. Tää on jopa kivaa. Tää siemeni. Ja näin päin vissiin. Joo, se on. Tää on huonompi. Joo, ne jää tonne, elikkä ei sivu, tälleen sivu, tai vaan, ei noin, vaan näin. Oho. Joo, näin. Näin päin se pitää halkasta. Joo, kun ne on, tossa on vähän pienempi, ne on tommosia aika isoja noin siemenet, lähtee tuolta hyvin pois. Pienet siemenet on, ne on vaikeita, tarviiks niitä sit ottaakaan edes. Mutta nää. Siis huh.
Keksikää jotain ylistyssanoja. Brilliant, brilliant. Excellent. En mä keksi nyt mitään. Yleensä kun seuraa vaikka politiikkaa, niin ei sitä tommosia positiivisia sanoja oikein oo edes. Positiivisten sanojen sanavarasto on tosi huono. Aina negatiivista niin kuin vaan. Se on vähän semmoista. Jos vaikka Sipilän hallitustakin miettii, niin eihän siinä... Siinähän kasvaa vaan negatiivisten sanojen sanavarasto. Ei siinä positiiviset sanat paljon kehity. Joo. Eiköhän täällä jo riittää tää ylistysvideo kohta. Otetaan vielä. Tai tehdään näin. Kikkaillaan tässä nyt oikein koko raha edestä. Ja niin ja halpoja. Siis 3 euroa. Siis mä voin maksaa näistä vielä, vaikka voisin maksaa näistä paljon enemmänkin. Siis 3 euroahan on itse asiassa normaali hinta semmoselle tavalliselle. Niin siis tää oli 2 kilon paketti. 2 kiloa. Se on 500 grammaa se normaali semmonen paketti. Niin itse asiassa nehän maksaa melkeinpä 3 euroa se. Miten tää on mahdollista? Näin hyviä, näin halvalla. Miten mä en ymmärrä? Oho, siitä lähti jo vähän liikaa. Joo, semmonen.